Liikunta on lääke. What is up? Hyvää päivää. Uusi päivä, uusi mahdollisuus ja uudet haasteet. Alrighty. Olen erittäin väsynyt, juuri herännyt tässä. Ja en olisi tiedä, mitä tänään on tiedossa. Laitetaan kamera naaman eteen ja lähdetään kuvaamaan ja sekkailemaan. Viimeen treenileirin jälkeen, taisin sanoa viime jaksossakin, ollut polvi vähän kipeä. En tiedä, onko se jotain ristisidettänyt mennyt, joka on uskomatonta, että mä niin kuin borasin 15 vuotta ja mitään nivelongelmia ei ikinä. Ja heti kun mä lopetan ja astun bodauksen ulkopuolella tokassa, jumpassa, niin sit sattuu jotain. Ja en tiedä mikä siellä on, se on epävarma toi polvi. Mä en ole myöskään reenannut jalkoja nyt niin kuin varmaan kuukauteen kahteen kohta. Et siellä on myöskin toki lihasmassa heikentynyt, niin mä mietin tässä nyt sitä, että mä kokeilen mennä kuntouttamaan mun jalkaa. Koska se tuntui epävarmalle ja se vihlo välillä, semmosia pistäviä puukoniskoja tuli polveen välillä, kun se tapahtui ja se keräsi nestettä. Että jotain siellä tapahtunut oli. Ja mä ajattelin, että mä koitan kuntouttaa sitä pikkusen nyt omatoimisesti. Varmaan me lähden käymään fyssarilla tässä sitten tutkituttamassa sitä ja katsomassa jotain muita kuntoutusjuttuja. Mutta mä ajattelin, että jalkaprässi voi olla hyvä, koska se liikerata on lyhyt. Et mä en halua uskoa mihinkään vapaapaino kyykkyyn tai ylipäätään vapaaseen painoon, vaan ihan vaan nytten niin kun vahvistaa noita etureiden kudoksia. Siinä kumminkin pikkusen joutuu lähentäjät ja TFL aktivoitumaan, eli käytännössä polveen ympäröivät kudokset. Et jos mä pientä sellaista vahvistavaa liikettä lähtisi tekemään ja vahvistaisin sinne sitä ja katsoa miltä se tuntuu, eli ei mennä treenaamaan jalkoja, mutta vähän niin kuin polven kuntoutusta ideana tässä olisi nyt sitten tiedossa. Ja sen kylkeen mä ajattelin sitten, kun mä en ole nyt oikein kerennyt treenata tämän hulivilisirkuksen aikana niin paljon. Ja tänäänkään en nyt vielä tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Niin mä ajattelin, mä nyt vaan reenaan pohjalle varmuuden vuoksi. Että mä teen pikkusen selkää. Mä oon siis just herännyt. Eli mä menen tyhjällä vatsalla reenaamaan, mikä nyt ei ole fiksua, jos me halutaan kasvattaa lihasta. Mutta mä nyt en ole kasvattamassa liassa, mä nyt enemmänkin tässä äkkiin ylläpidän ja kuntoutan ja pidän huolta, että mä myös saan liikuntaa tämän hetkellisen kiireyden keskellä. Ja nyt mä näytän ja haluan kertoa teille nimenomaan sen, että jos sä joudut tehdä huono päätöksen, että sä reenaat aamulla tyhjällä vatsalla, mitä sä haluat saada? Sä haluat saada aluksi nestettä. Eli mä aina sanon näin, että mikä on lihas ja miten se lihas toimii, se on kaikista paras tapa selittää niin lihas ja nesteytys näin, että mä kerron sen pesusieniteorian aina. Eli ajattele, että sun lihas on samanlainen pesusieni kuin millä pyyhitään liitutaulua. Kun se pesusieni on kuiva ja sä otat sen käteen, se on kevyt. Ei siinä ole mitään painoa, se on ihan tyhjä. Sä otat se pesusieni ja sä heität sille jotain naamaa, niin ei siitä tapahdu mitään, siinä voimaa. Ja sitten kuivasta pesusienessä pystyy myös repiä helposti paloja irti. Eli sun lihas on samankaltainen, jos se on kuiva ja nesteetön, se on heikko, se repeää helposti ja siinä ei ole voimaa. Mutta kun se pesusieni dipataan vesiämpäriin, se on painava, se on iso. Sä heität sieltä naamaa, lätsähtää. Ja sitten märästä pesusienessä et myöskään voi repiä paloja niin helposti irti. Eli se on lihas on samankaltainen. Sen takia me halutaan nestettää se lihas, jotta se kestää se treenin ja näin edespäin. Eli jos sä menet treenaamaan, aina pidä huoli, että sillä on nesteytys kunnossa. Vesi ei pelkästään sidosta nestettä. Eli sä haluat ottaa asioita mukaan sen veden saantiin, jotta se neste imeytyy sinne lihakseen ja tekee sen tehtävän, että se ei vaan valu kusena mukana pois. Eli me halutaan ottaa suolaa, elektrolyyttejä, hiilihydraattia ottaa sitouttaa sitä nestettä lihakseen, glykogeeniin suoraan. Insuliini, joka tulee sen hiilihydraatin mukana, tekee myöskin tätä tehtävää. Sekä aminohapot ohjaavat myöskin nestettä, muun muassa myöskin glutamiini ja kreatiini pikkusen. Eli näin me voidaan niinku pitää huoli siitä, että saat sitä nestettä sinne lihakseen. Sen hiilihydraatin mukana sä nostat myöskin sun verensokerit ylös, koska sä haluat pitää huolen siitä,
että sun verensokerit on ylhäällä, kun sä reenaat. Sä et halua mennä verensokerit alhaalla, siitä ei tule hevo vittuakaan. Eli verensokerit on sun ensisijainen energialähde aina, etenkin treenaamisessa. Ja sitten me halutaan ottaa myöskin pikkusen proteiinisynteesi käyntiin, eli EAA:ta. Jos sä menet suoraan treenaan, niin sä et välttämättä halua ottaa herran isolaattia tai valkuaisia tai tällaisia sinne, koska se prosessi on sitten siellä vaatsassa käynnissä ja se on raskasta. Elikkä aminohapot, ne käynnistää sen proteiinisynteesin, ne suojelee sitä sun lihasmassaa siinä sitten sen treenin aikana ja tasoittaa myös sitä verensokerta pikkusen. Ja sen lisäksi mulla on salainen ase, joka on ehkä kuulu, mutta glyseriini, kasviglyseriini. Tää on yleensä pitkän ajan tai pitkäkestoisen urheilijoiden käyttämä aineen lisäravinne. Ja tää auttaa tosi paljon lihaksien nestettä, se ottaa sitä, sitä nestettä siitä ja kuljettaa sitä suoraan lihassoluun. Joillakin ihmisillä sillä tämä voi aiheuttaa vatsaongelmia, vähän löysää vatsaa, mulla ei. Ja tää on auttanut mulla saamaan tosi sellaisia pyöreitä pumppeja, että kun mä otan tämmösen PVO-kombo, missä on nämä kaikki edellä mainitut jutut, ja kun mä lisäsin glyseriini siihen, niin mä huomasin, että se PVO-kombon toimivuus niin kuin tuplaantui käytännössä. Se on ihan uskomatonta. Mulla se toimii ihan mielettömän hyvin. Ja mä tykkään lisätä semmoisen 20-30 ml ison määrän vettä about 30-45 minuuttia ennen treeniä. Eli tällä kombolla mä lähden nyt taistelemaan tuonne väsyneenä, kuntouttaa polvea ja pikkusen puppaile selkää. Better by Day on jatkuva ryhmävalmennus, jossa me joka päivä haastetaan itsemme tekemään jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Better by Days me siis harjoitetaan meidän kehoa joka päivä. Toisina päivinä me treenataan kovaa kuormilla kuntosalilla, jolla me kasvataan lihasmassaa, nostetaan voimatasoja, aktivoidaan meidän kehon aineenvaihduntaa, jota kautta me myös poltetaan rasvaa. Kun taas toisina päivinä me saadaan tehdä pieni kardioharjoite vaan aamulla tai iltapäivällä tai sinulle sopivaan aikaan. Ja toisina päivinä me vaan mobilisoidaan, venyttelemään meidän keho auki ja palautetaan ja valmistetaan meidän keho seuraavia treenejä varten. Eli Better by Daysa. Joka päivä mä teen sulle treenin. Mä annan sulle ohjeet, mitä sinun kuuluu tehdä, jotta sä voit keskittyä vain ammattilaisen ohjeiden noudattamiseen, joiden avulla saat itsellesi lihaksikkaamman, vahvemman sekä paremmin voivan kehon. Better by Day on appikaupasta ladattava sovellus. Siinä on 3 päivän täysin ilman kokeilu, että sä voit hyppää täysin ilmaiseksi mukaan 3 päiväksi kokeilla näitä treenejä. Se ei sitouta sua mihinkään, sä voit cancelaa sen sun sopimuksen saman tien sen 3 päivän kokeilun jälkeen. Tuut mukaan, katsot miltä nuo treenit maistuu. Jos sä tykkäät niistä treeneistä ja huomaat, että hei, tää on makea juttu, mä fiilaan tätä, mä saan haastaa itseni, niin sit se maksaa sulle vain euron päivässä. Euron päivässä. Jos sä et ole valmis laittamaan euroa päivässä sun oman hyvinvoinnin eteen, niin siinä vaiheessa mä suosittelen, että kannattaa melkein vaan saman tien luovuttaa. Eli jos sun oma terveys, oma hyvinvointi ole 1 euron arvoinen päivässä, niin sit mä en tiedä, mitä mä sulle kerron. Tuu mukaan. Kokeile näitä treenejä. Mulla on 15 vuoden ammattilaisen kokemus. Mä oon toiminut personal trainerä useamman vuoden. Mä oon valmentanut yli 1000 yksilöä. Mulla on valtava ammattitaito ja tämän kaiken ammattitaidon mä haluan antaa sulle. Tämä appi on todella helposti käytettävissä. Sä lataat sen, katot päivän treenin. Tässä on erittäin tehokkaat opetusvideot jokaisen liikkeeseen, jossa mä opetan sulle nämä tekniikat, nämä treenit, miten sä suoritat ne ensinnäkin tehokkaasti ja ennen kaikkea turvallisesti. Tuu mukaan Better by Day -haasteeseen. Haasta itsesi. Haasta itsesi vaikka 30 päiväksi. Kokeile, onko sinusta siihen, että 30 päivän ajan sä haastat joka päivä itseesi, että joka päivä sä edes teet jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Tuu mukaan treenaamaan meidän kanssa kovaa. Anna, mä autan sua treenien suhteen. Mä teen sen intohimolla ja nähdään Better by Day -haasteen parissa. Kuntosalin hoviin on tullut tosi monta tuossa myrkkyhämähäkkiä. Tuolla on ihan muniakin. Tuolla on pesää ja tuolla. Mä annan noiden hämähäkkien aina olla. Mä en halua häiritä luonta, mutta nyt ne on niinku tuossa salien ovien edessä. Ne on vetänyt kahvaan asti seitit. Ja tää nyt ei ole hyvä, niin nyt valitettavasti hämähäkit saa lähteä. Että sorry dude, mä tuhoan sun pesä, niin sä varmaan hiffaat, että painuhan vittuhun. Kattokaa, on kyllä häijön näköinen tyyppi.
sorry dude, mut sä yritit mennä raketa pesäs jonnekin muualle. Te myös. Time to go. Tähän ette voi jäädä. Ikävä homma. Oh. No munat saa lentää kans vittuun tästä. Sorry. Te olette varmaan tosi vittuuntuneita, mutta homma menee nyt näin. Toi on isoin. Toi on ollut tässä pitkään. Kato vittu millainen möllykkä. Huhhuh. Ah! Jesus. Sorry dude. No niin, nyt se on siinä kepi. Huhhuh. Kyllä te selvitte johonkin. Jonnekin muualle. Ah, se seitti oli musta kiinni. Ja salin sisälle et tule todellakaan. Fuck off. Okei. Sitten aletaan kuntouttaa polvea. Eli mitä nyt lähdetään tekemään aluksi, niin ihan vaan hakee liikkuvuutta taas. Eikä vähän tunnustele, että se kipeä puoli on tämä nyt. Ja turvotus on lähtenyt, että huomaan, että se ei niin kuin kirra vastaan niin kuin turvotuksen puolesta. Ei saatu nytten. Eli mä vaan availen vähän lähentäjiä, etureiden kudoksia, vähän taka-akselia. Ja tuntuu hyvälle, siis se on vaan niin kuin jotenkin epävarman oloinen, että en tiedä mikä siellä nyt tarkalleen on. Sillä lähdetään vähän kokeilla tästä. Ei kipua. Elikkä tästä on nyt joku montakohan päivää. 1,5 viikkoa on kaiken kaikkiaan, kun toi niin kuin, vähän niin kuin napsahti. Se ei tapahtunut missään tietyssä kohtaa, sitä mä en edes huomannut siinä treenin aikana, mutta sitten kun meni tunti treenistä, tai 1,5 tuntia, 2 tuntia, ja se kudos oli niin kuin jäähtynyt, niin sitten mä vaan tunsin semmoisen niin kuin puukon iskun yhtäkkiä, ja sitten se alkoi niin kuin sattua, ja sitten se niin kuin huomasi, että kävelykin oli vähän epävarmaa koko ajan. Niin kuin nyt antaa ihan hyvää signaalia, että ei siellä mitään niin kuin tosi isoa ole, mutta uskaltaisinko mä mennä kyykkää voimakkaasti nyt, niin en. Että mä haluan, että tuo jalkaprässi on niin kuin paras sellainen niin kuin vähän voimataso ja herättävä taas, että se vahvistuu se etureisi ja ehkä sieltä sitten voi tulla paremmaksi. Kokeillaan vähän etureiden aktivaatio tälleen. Ei mitään hätää. Ei satu. Tossa ihan vähän sen. Mä kokeilen ottaa vähän leveämmälle, eli mitä ulkokiertoa nyt. Vähemmän. Ihan niin kuin minimaalisesti. Mä tunnen siellä vielä kyllä noissa ääriliikkeessä jotain. Mutta en nyt usko, että siellä niinku on sellaista riskiä, että sen repeisi lisää. Ei tääkään satu. Eli kyllä mä voin niinku kyykkää. Mutta välillä kun mä kävelen, niin mä vähän niinku se tuntuu epävarmalle. Ei vahvalle. Niin kuin, että siellä on jotain. Mä en ole vaan niin kuin vielä saanut selville, että mikä se on. Onko se jotain eturistisidettä tai kierukkaa. Se ei lonksu. Se ei lukitu. Eli se vaikuttaa toimivan hyvin, mutta tunnustellaan. Mä vähän vielä mobilisoin, liikutan kroppaa, avaan kehoa, verenkiertoa,
Ja sitten mä menen tekemään tuolla jalkapressillä ja varmaan vaan niin kuin yhdet levyt päihin ja tunnustellaan aluksi ja edetään siitä. Sitten loppuun mä treenaan vähän selkää, minimoiden jalkojen toimintaa, eli jotain ylätaljaa, pulloveria, vähän takalkapäätä, ehkä vähän hauiksia, mutta ei nyt mitenkään intensiivisesti, että tyhjällä mahalla kun reinaa, niin nopea semmoinen, että verenkierto herää, että kuntoilua nyt, että nyt kuntoututaan keho kuntoon ja sitä pitää alkaa totuttaa niin tuohon nyrkkeilyyn ja uusiin liikkeisiin sun muihin, että kun on iso lihasmassa ja yhtäkkiä se tekee jotain muuta, niin siellä voi just tämän kaltaisia pieniä ongelmia tapahtua. Eli pitää niin alkaa totuttaa kehoa siihen ja samaan aikaan yrittää sitä lihasmassaa sun muuta ylläpitää, mutta lähdetään jumppailemaan. Mä tein yhden sarjan ihan siis tyhjällä kelkalla ja mä tein yksi jalka kerrallaan. Niin mä huomasin kyllä, että tämä oikea jalka, että heti kun siihen tuli niinku voimantuottoa mukaan, se tuntui erilaiselle. Se ei tuntunut vielä paskalle, mutta mä huomasin, että se on erilainen. Mä luulen, että tässä olisi fiksuinta kuitenkin tehdä yksi jalka kerrallaan tätä liikettä, koska helposti saattaa alitajuntaisesti laittaa sitä voimantuottoa enemmän tänne puolelle kuin tänne. Mutta tässä se ei satu ollenkaan. Nyt kokeillaan yksi aika kerrallaan, kun tässä on vähemmän painoa. Ihan pientä liikettä vaan aluksi. Että se lihas ja ne jänteet joutuu siellä niin kuin aktivoitumaan. Että eihän tää kuorma tai mikään ole, mutta okei, ihan ok. Tuntuu jopa enemmän perseessä toi. Mutta on tää niinku ihan eri tää jalka. Ihan erin tuntuneen tää jalka. Siis kävelyssäkin mä oon nyt niin kun varon koko ajan tuota jalkaa, että kokeillaan vähän levettää. Ehkä tää on paremman tuntune selvästikin mulla. Joo. Nostan vähän jalko ylemmäs. Okei. Kyllä mä yritän saada vähän voimatuottoa ja lievän pumpin. Ei missään nimessä saisi tulehduttaa, mutta sillä, että sinne tulee aineenvaihdunta, ja se aineenvaihduntakin voi vähän sen korjata sitä, mutta me ei haluta rikkoa kurosta ollenkaan. Elikkä erittäin lievästi vahvistaa. Nyt kun mä katson mun polvia tästä, niin mä huomaan, että täällä on itse asiassa ihan lievästi enemmän turvotusta täällä ulkopuolella. Elikkä tilanne ei ole ehkä enää niin akuutti, mutta siellä on vielä meininki päällä, mutta kyllä tämä tästä, eihän tämä niin kuin on ihmisillä mennyt niin kuin niveliä oikeasti paskaksi ja luita paskaksi ja silti ihmiset on pystynyt urheilemaan, että mä luulen, että tämä on ihan tämmöinen minimaalinen ongelma vaan, mutta miksi mä oon tästä niin tavallaan peloissani ja huolissani on se, että mulla ei ole ikinä ennen ollut niin kuin oikeasti niin kuin nivelvaivaa. Että mä oon aika varma siis, että tää on nivel joku risti sille, että kun tämmönen kierrokkajuttu siellä eikä mikään tensor fascialata tai patellajänne, koska se tuntuisi erilaiselle. Mä tiedän sen. Mä oon kumminkin kehonhuollon ammattilainen, tehnyt huoltanut urheilijoita 3 vuotta työkseni. Niin. Mutta mä luulen, että joku fysioterapeutti voisi olla sitten hyvä ratkaisu, jos tää ei nyt 2-3 päivän sisällä niin kun korjannut, ja jos se, jos se niin kuin akuutin tilan jälkeen, jos mä huomaan, että se on vielä niin kuin virheellinen tai erilainen, niin sit sitä pitää ottaa fyssarin keinoin sitten lähteä vahvistaa. Mutta mä pumppailen tässä vähän jalkapressiä kevyesti ja sitten tähän selkää vähän se. Ei tässä ole mitään ongelmaa niin kuin voimantuotossa, mutta mä en tiedä kuinka paljon se on vasemmalla puolella. Mä yritän työntää tätä oikealla tietoisesti enemmän. Itse asiassa aika hauskaa hervotusharjoitusta, että mä yritän vaan työntää tuolla oikealla ja tämä vasen on vaan niin supporttina. Nyt mä tunnen sen enemmän tuolla oikealla. Okei.
Ihan hassu. Yrittää työtä toisen rajan. Okei, niin mä alan tuten vähän sitä pumppia tuossa reidessä. Niin ehkä yksi tällainen sarja vielä. Ja ehkä reiden ojennusta yksi sarja todella pienellä painolla, vaan niin kuin liikelaajuutta sinne. Ei missään nimessä niin kuin sieltä pohjasta, vaan jopa yrittää pitää siinä fleksiossa enemmän, että se kudos vahvistuu. Koska mulla on niin kuin, se mikä mulla on, jos mä oon jalka suorassa näin, mä en voi olla lonkkalevyllä tällä jalalla. Siihen mä luota. Mä oon ihan semmonen kuin hutera Bambi jäällä. Niin kuin, fiilis, mä oon koko ajan vähän täällä ja mä vähän niin kuin kävelen näin, että toi parempi aika eka ja mä vähän niin kuin vaaron ja mä yritän koko ajan niin kuin aktivoida polvea näin, että mun etureisi aktivoituu ja tukee sitä heikkoa niveltä tavallaan. Että pituttaa, kun ei pelkää liikkuu, mä luotan vaan tohon. Tää antoi mulle lisää sellaista itsevarmuutta kyllä tohon, että hei, no se kestää tehdä tonkin verran jo, että ja liikkuvuus on hyvä, ja noin alkutestit, mitä mä tein, niin ei ongelmaa, niin kyllä tästä kuntoutetaan, vahvistetaan ja uudistetaan keho uusia harjoitteita varten. Tässä on laite, mikä jokaisessa kehorakennussalissa pitäisi olla. Toistoja, toistoja, toistoja vaan kevyellä painolta nää. Yksittäisniven liike leveälle selkälihakselle. Yksi ainut laite, tässä on ehkä toinen, mutta tää tulee eri kulmasta. Eli tuossa me tehtiin tänne latissimukselle, nyt me tehdään täältä. Eli vähän eri kulmasta, osuu vähän eri kohtaan leveät selkälihasta, mutta ajattele tätä selkälihasten pekdekkinä. Tai selkälihaksen etureiden ojennuksena, eli tässä ei auta hauislihakset tai kaukapäät muut, vaan sä vaan edistät sitä yhtä lihasryhmää, koska sitten vaikka kulma soutua, niin siellä aktivoituu trapetsiukset, rompoidiukset tai kaukapää, hauis, jalat, alaselkä, erektorspina. Eli jos sä haluat kohdistaa latissimukselle ja kasvattaa leveyttä, mikä auttoi mulla saamaan aika leveän selän. Mun selän leveys oli mun paras kohta mun kisauralla, niin kun leveä selkä poseeraus takata etenkin, niin mä rakensin sen, että mä pumppasin nimenomaan näitä kahta laitetta ja vaikka pulloveri köysillä, mutta se ei ole niin tehokas, mutta näitä kahta laitetta pumppasin latsin ihan täyteen verta. Se oli ihan semmoinen kuin mandariinin kainalossa ja sitten mä menin tekemään kulmasoutua, niin se latsi oli hermotettu, että se aktivoituu helpommin. Se oli esiväsytetty, että se on niin vahva. Mun ei tarvinnut käyttää niin isoa painoa, että mä joutuisin käyttää mun jalkoja ja kaikki muut osa-alueet myös aktivoituisi, että se jaksaa kestää sen raskaan sarjan tai raskaan kuorman. Ja se oli vaan parempi. Se vaan se kulmasotto vaan menee 2 kertaa paremmin perille, jos se on kohdistettu. Ajattelin se näin. Sä menet kyykkään vapaalla tangolla. Sä yrität kyykkää sen etureidelle, mutta se aktivoituu lähentää takareita pakara, eikö niin? Jos sä teet reiden ojennusta, 5-7 sarjaa, 20 toistoa, pumppaat sen ihan täyteen. Ja sit sä meet kyykkää, niin missä se kyykky tuntuu? No se tuntuu siellä etureisissä, eikö niin? Eli tätä samaa esiväsytyskohdistusmetodia voi käyttää selkälihakselle, jos tällaiset laitteet löytyy suurimmalta osalta kuntosaleja. Ei löydy. Miksi? Koska kuntosalin omistajat ei osaa suunnitella tai ei halua suunnitella omaa kuntosaliaan kehonrakentajia varten, vaan yleistä fitnessä varten. Eli tai toinen kysymys on, että miksi toi penkkipunnerus tangolla ei mene rintaan, vaan se tuntuu olkapäissä käsissä tai joku muu penkkiliike, niin tee pekdekki eka. Pumppaa kunnolla pekdekkiä. No mut sit mä en jaksa nostaa isoja painoja. Nimenomaan. Kehorakennuksessa me supistetaan lihaksia kuormaa vasten. Voimannostossa me liikutetaan kuormaa pisteestä A
pisteeseen B. Haluatko sulla kuorman siirtäjä kautta painonnostaja vai haluatko luoda fysiikkaa? Jos me halutaan luoda sitä fysiikkaa, niin meidän ideologia ei ole kuinka paljon painoa tässä nyt on, tai maksimaalinen painon siirto. Me halutaan tietenkin olla tietoisia painosta, seuraista painoa ja seuraista kehitystä, kyllä. Mutta sun keho ei, tai ne lihakset lihaskasvun puolesta, ei tiedä kuinka paljon siinä tangossa on painoa, mutta ne tietää kyllä kuinka painavalta se tuntuu. Eli jos mietitään vaikka, että tehdään kyykätään vaikka vitosia, sä kyykkäät treenin alussa vitosia 200 kilolla. Okei. Jos sä kyykkäätkin jalkareiden loppuun vitosia, sulla on ehkä 100 kiloa. Mutta se kasvuärske, se rastus, sillä lihaksella on täysin sama. Se toistoalue on täysin sama. Se on vain väsyneempi ja väsyneemmässä tilassa se joutuu aktivoitumaan taas se 15. Eli haluatko se olla voimannosta, joka siirtää painoa vaan ja sitä lihasaktivaatiota tulee vähän joka puolelta. Ja silloin se ei välttämättä kasvata niin paljon sitä lihasta. Vai haluatko se olla kehonmuokkaaja, fysiikan luoja, kehonrakentaja, millimikkelikin haluatkaan kutsua sitä. Niin näitä asioita on vaikea oppia ja ymmärtää ja hyväksyä, jos on oma ego liian korkealla. Eli olette kuullut varmasti sanoa, että jättäkää se ego sinne salin ulkopuolelle ja unohtakaa ne painot, keskittykää sen tekemisen, suorittamisen ja tekniikkaan, jolloin se on myöskin paljon turvallisempaa se treenaaminen. Ja että jos haluat olla hyvä kehonrakentaja tai luoda hyvää fysiikkaa, just sen kaltaista fysiikkaa, mitä sä haluat. Sä voit täysin suunnitella sen fysiikan myös itse. Sä voit valita ne liikkeet. Mä haluan tämmöisen kehon. No mä valitsen ton liikkeen, jotta tuohon kohtaan kehoon tulee Mä haluan tonne kohtaan rintalihasta enemmän lihasta, niin mä valitsen noin liikkeet, jotka aktivoi sitä. Me voidaan itse päättää käytännössä, millaista fysiikkaa me luodaan. Mutta sä et voi tehdä sitä, jos sulla on liikaa sitä egoa ja se blokkaa sitten sen treenin kohdistamisen sinne haluttuun paikkaan. Toki me halutaan olla aggressiivisia, treenata kovaa, beast mode, tuhota. Että ei sen tarvitse mennä pyytele anteeksi, että sori nyt te käsipäin, kun mä nostan sut. Ei. Vaan se fuck you bitch, you know, että sit sä meet sillä monster mentaliteetillä, se kimppuu. Mut se tekniikka, se suoritus ja kaikki tää, niin se on ihan helvetin tärkeetä silloin, kun me halutaan luoda jonkinnäköistä suunnitelmaa. Lihaksen kasvatus on loppupeleissä tosi yksinkertaista. Mä voin ottaa tästä 20 kilon levypainon ja mä voin vaan heiluttaa sitä joka paikkaan tälleen, vaan vähän kyykkäillä sen kanssa pomppii tälleen näin. Varmasti mun lihakset kehittyy kasvaa, niin saa ärsykettä ja ne on rasittuu siitä. Ja se kasvattaa lihasta oikein kaltaisella ravinnolla levolla. Mihin kohtaan sitä lihasta tulee? No en mä vittu tiedä, mä vaan heilun johonkin suuntaan. Pystynkö mä suorittamaan seuraavan päivänä uuden treenin jotain liikkeitä? En tiedä, koska mä en tavallaan tiedä, mitä lihaksia on rasittunut ja mitkä lihakset tarvii palautumista ja mitkä ovat loukkaantumisalttiit tällä hetkellä. Tämän takia se on myös tarkkaa kohdentaa se treeni niille kohdelihaksille, eikä käyttää muita keholihaksia, koska seuraavan päivän, kun sä treenatkin kohdistetusti niitä muita keholihaksia, niin onkin rasittunut sitä edellisestä treenistä, jolloin sä vain heilut johonkin suuntaan ja sit voi tapahtua loukkaantuminen. Eli tällainen pieni kehonmuokkauksen filosofian tunti tähän väliin. Nyt mä näytän teille tämän laitteen vielä. Olette nähneet kyllä V-logeissa aikaisemminkin, mutta tää on kyllä sellaista nannartaa. Ai saatana. Parhaimpia selkälihaslaitteita. Mä tykkään välillä vaan pumppaa tällä alhaalla, supistaa sitä. Ja sitten välillä mä pitkitän sitä liikerataa. Otan tuota ylhäältä vähän voimaa sinne. Ai vitsi. Feels good. Treenaaminen se ja urheilu ylipäätään, niin se on vaan niin kuin source of life, elämän lähde. Mä menen hulluksi, jos mä en saa treenaa. Mä en tunne kokonaisvaltaista onnellisuutta, jos mä en pääse treenaamaan. Ei ole aikajakso kaikki meidän elämässä, kun me ei päästä. Ja sit tulee vähän sen apaatinen, melankolia sun muuta, kun sä pääset käyttämään sun energiaa. Ja sit sä kulutat sen energiaa, mitä sä pääset kuluttamaan siellä salilla, niin sä alat kuluttaa sen siihen, no vittu, kun mä en pääse salilla. Ja sä et saa sitä hyvän olon hormonin tuotantoa siitä treenaamisesta. Ja sä tunnet olos vähän alavireisemmäksi. Ja jos sä oot alavireinen, sä helpommin kohdistat sen ylimääräisen energian myös
negatiivisiin asioihin, eli state of mind. Keho seuraa mieltä, sun koko elämä seuraa sun mieltä, jos sä ajattelet negatiivisesti asioita, niin se tekeminen ja kaikki energia, mikä susta lähtee, niin se on negatiivista ja se vaikuttaa kaikkiin ihmisiin sun ympärillä, sun perheeseen, sun työkumppaneihin, ystäviin, sun tekemiseen, kaikkeen. Eli treenaaminen, se ei pelkästään niinku ole fyysinen asia, vaan se tekee tosi paljon henkistä hyvinvointia. Jos sä oot vähän masentunut näin, niin älä jää sinne sohvan pohjalle tai sinne sängylle, ei mene peukaloon. Ei jäädä tulee makaamaan, ihmiset. Liikunta on lääke. Tosi moneen asiaan. Tosi moneen asiaan. Esimerkiksi tähän mun vitun rikkinäiseen polveen. Sitä pitää nyt liikuttaa, sitä pitää vahvistaa, sitä pitää kuntouttaa. Mä välttämättä pysymme treenaa 200 kiloa kyykkyä nytten, mutta kohta mä taas pystyn. Sitten mä teen vielä pari sarjaa. Pitäisikö tästä nappaa muutama leuka? Jos mä saisin 10, mä olisin onnellinen. Ja hyvä. Latsit pumpissa on hyvä. Oh, mä selitän näin, että nää jaksa vetää leukoa, kun mun jalat on niin iso, ne painaa. En ole ikinä ollut hyvä leuvoissa, mutta se voisi olla yksi haaste, mitä mä halusin tehdä, niin nyt kun alkaa tähän nyrkkeilyjuttuun vähän siirtyä näin, niin jos leukoi ottaa silleen ohjelmaa, että niitä paukuttaisi 2-3 kertaa viikkoon, niin ihan muutaman sarjan vaan, ja katsoa siinä. Toki mun elopainokin vähän tulee keventymään, niin leukojen vetäminen huomattavasti helpompaa siinä vaiheessa. Pari jotain ylätaljaa tohon, ja sitten ehkä alataljaa kevyellä painolla, ehkä trapezius soutuu, ja se on päivän tämän päivän reini.